Optiikalle kiskoa ja peiliä.
ne jaksaisi kaivaa paketista kaikkia, niitä on niin paljon tätä tavarata. Neljäkin. Aatol taktista kahvaa lisää. M4 tukki. ACM. No niin, nyt löytyy ensimmäinen meikäläisen homma. Ei, oli toi. 140 joo, semmonen SVD. Toinen 140 ton SVD. Sitten löytyy VE-taktikallinen lipas tuohon Lokin lipas. Ritless Coupe. Tää on varmaan pikkasen malli. Vähän pienempi kuin mun oma. Mä otin 144. Tähtäin jalat siihen. Nähän jätä siis sille kyllä. Tähtäin jalat. Syödään kaikki puret. Tuota tavaria nimittäin löytyy täältä ihan pikkuksi. Ja sit täältä löytyy... Ei niin järeä kuin mun oma. Mutta mä tykkäsin, että toi on vähän sirampi. Vähän tällainen neidimpi malli tuolle Vesalle siihen. Sen SR25-oseen. Pitäähän se olla näin. Tossa on sulle toi paketti. Sitten lisää muovia. Toi on muuten sun. Joo, niin. Laitan ton tonne ja... Mitäs täältä löytyy? Tänään M4 kakkoskutsun kahvaa. Taktien kahva. Vähän parempaa rasvaa. Joo, ja erikoispreikkoja. Meikäläisen metallinen Symon lipas midi. Yhtä kurraa kuin kaikki muutkin nää 400 lipaat. Eiköhän me saada jotain aikaiseksi. Eiköhän se toimi. Jos se muuten, niin sitten menee siinä projektiin. Tässä tulee vielä toinen samanlainen. Sitten täällä on pop-up tähtäimet. Ambassi tähtäimet. Tuossa on taas lisää kahvaa. Ai, ja siinä... Montako kahvaa? Aika monta. AK on taktikallinen setti, löytyy yksi paketti. Sulla on aika paljon noita taktikallia. Nyt päästään sitten vähän isompaa kategoriaa, että mitä täältä löytyy. Että me aloitetaan tästä haulikosta. Vesa saa avata, kun se on Vesan oma. Se puukko missä? Tätä ei pitää mä puukkoa, että aukeaa ihan itsestä. Onko se tuolla täältä? Vittu pitää kovaraan. Muovia, mutta... Aika hyvä laatunen silleen. No, hintaa sen nähden. Joo. Pitää kyllä mukavaa mennä. On kyllä hyvä tuollain selkärikkumalli. Aika jykevä itseasiassa. On, on niinku olemassa. En voi kestääkin jopa. Sitten mennään... Ja yksi lipaslaturit oli taas mukana kaupan. Joo, niitä tarvii aina. Sitten mennään taas vähän hintaluokassa ylöspäin. Mennään ylöspäin. Täältä löytyy Vesan kaurakainen. Tää on siis projekti. Projekti. Mikä on ihan tähän tulee vielä... Toi on helppo. Täällä on Pellin MP. 03 VSR-mallinen kivär menee kaasu. Vai antimo anti. Mä nyt kaikkea kerro vielä tässä vaiheessa. Joo, en kerro. Ja sitten minun oma lelu. Niin, se kato kiirehti koko. Joo. Aja sitten tää mun. Anteeks, mä oon nyt. Vittu, se on vaalea losu. Ei se mitään, mulla voidaan tuntea. Ei tarve. Ne voi lakata, kato. Aja. Aikaasti. Kyllä se on aika nätti. Se voi olla tota tummalla. Syman tota... Vaikka heittää aidot. AKM. Vaikka heittää aidot. On kevyt. On kevyt. Se on kuula sisässä. Se on testattu joskus. Okei. Okay. On muuten paremmassa kunnossa kuin se mun entinen 7-nevainen, kun mä tuli paketissa. Tukki heivuu. No se on hieno säätö. Se on aina. Pari ruuvia vähän. Ruuvia vähän kiristää. Mekin heti tehdään. Kiinaa kun voi menemään ja samaa. Voi kokeilla.
8.4 se voi heti menemään. No voi kyllä sillä tekee. Se on aika jukevä sinänsä niinku suoraan paketista. Niin joo, mutta tota... Tässä on vain yksi miinuspointti, mistä minä en tällä hetkellä tykkää, ja se on se, että tukkiin menee toi akku. Tarvii muuttaa tonne kannen alle. Mutta tällä pääsee huomenna leikkimään testaamaan. Vai kaikki, ketkä näkee tämän videon. Pitäisiköhän muuta heittää? Mitäköhän tuo on pikku lapsi? Pitäisiköhän mua heittää tota... Vähän hauska kitti sisään ja lähtee huomioimaan tämä tällä. Mitä juttu tämä on? Lipastavat kiinni. Tuli kaksi lipasta. Joo tuli. Mulle tuli kolme. Paskalaturi. Ei mulla ole tässä kolme. Yksi laturi lisää taas. Nyt tuli paskalaturi. Siitä tarvitsee. Kronotuslista. Häh? Ai onks meillä sellanenkin? Kato näistä tulee näistä oikeesti mukaan. Näin. En tiedä viitinko sanoa ääneen. Ei ku... Onks toi vielä tänä jos? Mikä? No jalkoja. En minä muista noita jalkoja. 420 metriä se... Ei metriä kun jalkaa. Jalkaa. Eli se on noin... 300 on... 125 metriä. Noin. Arviota heittäisin. No, kyllä sillä voi. Pidät vähän huolta ja voit se kronottaa. Ei, se millä voi pelata näin. Niin. Jos ampuu liikaa, katsotaan huomenna kronossa, mitä se on. Eikö niin kuin toi... Ai niin, paketin pohjalta löytyy vielä jotain lisää. Tarkkuus piippu. Ai niin, ja Tomma unohdin. Ai niin, ja muut, kiitos. Joo. Minkä? Vaalehti. Kaikko mä tämän katon tän kotelon? Mutta, eiköhän me olla katsottu tässä varmaan kaikki lävitän jäljellä. Eikö siellä nyt kaikki ole siellä laatikossa? Kaikki on laatikosta pois. Joo, elikkä sellainen niinku... Tämä aikainen pikkujoulu on nyt vietetty. Niin on joulu vähän kuntu. Seuraava pikkujoulu, kun ei joulu. Että tota... Ei eikä uutta tilaa semmonen vähän. Eikä. Kyllä joo, ei tässä mitään. Ei kato, mulla on hyvä, kun mulla on synttärit kohta, niin tää oli mun synttärilahi itselleen ja sitten jouluna uusi. Alright, mutta... Joo, lataan. Seuraava jakso.